멤버들 그래도 마음이다. Ei vielä kultaseni. Okei. Pyydä syömään joskus. Okei. Moi papa. Mä menen nyt työhuoneeseen. Sinne ei saa kukaan mennä. Paitsi mulla valo. Ipsut joko ne valmiita. Ei vielä. Oi, tulee kohta vetuvalmiita. Oli vetulta valmiita. Kotoa. Ja sitten muumimamma, muumipappa meni eteen. Oi, mä mentiin erottelemaan. Oi, tuutikin.